Ja, nu filmar den. Alltså, vi två igen i Munksnäs. Emilie Winberg, Klara Nilsson. Munksnäs Tour, boll 2. How about now? Vi har lärt oss lite finlandssvenska här så nu är vi så här vanliga igen. Inte mer Sverigesvenska. Så är det faktiskt en Thomas. Nä, inte vet jag. Är det där inte en flicka? Vi var i Alba, vi köpte Megaforce och nu blir vi busted om någon lärare Men då ser säger vi den här bara att videon. vi måste fota det här för att vi har cirkelarbete. Jag har uppgift med runda saker, men herregud den här videon ska också funka lika bra. Kanske vi lika bara bra. filmar runda saker. Alltså jag får sån helt hemsk déjà vu när vi går här och filmar igen. Déjà vu. Déjà vu. Du sa också i förra videon déjà vu. Men det var något annat. Ja. Hej, kan du lite ge den där kameran till mig? Den är nog runt min hand. Här ser ni en rund sak. Ja. I alla fall. Jag har jävligt Hej fullt Jonas, BK-lärare. Jag har jävligt fullt örhänge för att jag vill inte bara att jag går fast umpää. Okej. Nu tänker jag igen filma. Att här är jag i en bil. Här syns jag i en bil. Ei kun vittu, inte kommer jag ihåg hur det gick. Fan också. Helt samma, men i alla fall. Ska vi gå igen till stranden eller hur mycket är klockan? Låt mig se, låt mig sätta min hand i min tissificka. Nice one, hej. 12:39. Vi har tid, vi hinner gå till stranden. 40 minuter. Typ, Då ja. hinner man nu gå den här 1 minuters vägen på 40 minuter. Och nu måste jag nog säga för att Maurits Aminoff blir glad när man säger hans namn alltid. Ja, så vi går snart där nära hans hem så ni kan Maurits gå dit Aminoffs hem. Vi kan visa till er gatan och adressen så. Han sa att han blev, eller när han tittade på de där titta på vår förra Munksnäs Tour video så han sa att han hörde inte sitt namn så. Maurits Aminoff. Maurits Aminoff. Maurits Johan Fredrik Aminoff. Kiva. Postnummer 00330 Munksnäs. Det var inte jag. Okej, så nu ska vi berätta alltså vad vi har haft idag. Vi har haft fysiktimme som var helt jävla skittråkigt. Där börjar vi redan titta på Unlucky Brian. Ni måste alla på riktigt kolla på nätet om ni inte har sett för det. Jag kan sätta den länken sen där. Ja, Mimmi kan sätta på sin ligg. På sin blogg. No more disappointment. Snälla, inte mera. Alltså, Ei vi hittar enää. den på seigmirdeineliede.blogspot. No men herregud, jag sätter den här ändå på YouTube så. Jo, no jo, i alla fall. Sen Vet efter jag, ni fysiktimmen hade vi tyska prov. Gick skit. Kleine. Asshole. Vittu vi är skit på tyska. Som tur tog jag nybörjartyska. Vi är helt slätt på det. Förskräckligt. Kläcklig. Varför flaggar man idag? Jag undrar. Och vi har bara Aine Kleiner tyska intresse så det hjälpte inte heller. Sen tittade vi lite mer på Unlucky Brian. Party at my house, not invited. Sen, ja, nu har vi BK-timme. Och sen har vi ännu Rofa. Jos sä vihaat vihun, Rofa taputa. Ei pystynyt taputtaa, ei. Piti sanoa jotain. Miksi tää meni nyt suomeksi? No niin, nyt kaikille Mimmin blogin lukijoille suomeksi. Mitä? Miksi toi auto ajaa tosta tööttäis? Miksi se teettäis? Jos... Luuliks se, että toi on joku jono? Tunnolis. En mä tiedä. Hei, mut tossa on Maurits Aminoffista. Maurits Aminoff. No niin, kaikki sinne vaan. Bileet Strandstigen. Mauritsin bileet. Maurits Nadinvaiden. Ui vittu hieno. Vittu hieno. Siinä on vittu hieno. Mikä tämä ääni on? Sitten, Tää on tätä niin kerrot sä jotain vielä tähän kiinnostavaa suomeksi niin, että joku ymmärtää. Mut kun mulla ei oo mitään kiinnostavaa. Nyt niinku kortförfattning av det där som vi sa på svenska. Että tänään oli fysiikkaa. En tehnyt mitään. Tänään oli Saksaa. Meillä oli Saksan koe. Tein jotain. Tein lasketa. Jotain harvinaisen paskaa. Ei lasketa, koska ei mennyt oikein. Ja... Mennäänkö me tonne vai tänne päin? Rantaa.
Okei, mennään tohon ruoalle. Joo. Sillalle. Ei kun mikä toi on? Laituri. Joo. Niin Saksan koe harvinaisen paska. Basaa. Ja tähän tuumissa Basa klöntti. Niin, totta. Lynstä. Tässä mun kengät. Tosiaan. Vittu, nyt menee oikeesti kaikki. Niin, meillä oli fysiikkaa, tyskaa, siis Nyt meillä on todellakin kuvataide. Valinnainen. Me ei nyt voida mennä tonne, koska tuolla on joku kuvaus ja kuvamuokkaus. Filmaus. Filmaus. Vähän siisti taivas. Filmaa. Menen tänne. En ollut minä. Ja kuitenkin, kerro sit vielä mitä meillä on. Niin, seuraavaksi meillä on äidinkieltä. Ja niin, en mä nyt aio sanoa sitä rommaa asiaa. Jos sä vihaat vitun rofa taputa, klap klap. Mä lupaan, että se lukee mun blogiin. Ei se mitään. Ei se mitään. Mekin luetaan sen blogiin. Nää. Noniin, onks vielä jotain asiaa vai oliko tää tässä? Har du ännu något att tillägga eller var det här? Mun pitää kuvata mua itteen. Ei noin päin hiuksiin rummaa. Mä kuulin mun itteeni. Mun itteeni. Hei, en mä niin huonoa. Voit kuvaa muakin, kun mä oon tällainen. Täällä paistaa aurinko. Tää on nyt tosi outoa. Hei, täällä haisee kala. Koska tai meri. sit vaan meri. Onks tää meri? No on meri. Minä meri? Ai Oikeesti tää on meri. Vaikka vois luulla, että tää on joku järvi, mutta tää on meri. Koska tää jatkuu johonkin tonne. Lauttanen. Tuolla on Lauttasaari, hei. Voidaanko me nyt mennä, koska Oota, mun pitää zoomaa. teidän Emilie tässä on jo Emilie. tiputtanut tän kameran kerran tässä. Ei lasketa. Ei mitään. Ei, mutta tää oli suomeksi, niin ei se ymmärrä se opettaja. Ei sillä ole mitään väliä. Mennään. Meni pehmeäsään kohtaan hiekkaa. Niin joo. Huivittu nyt. Menisin kaatua. En kaatunut. Mikä ruma sana se oli? Nyt tosiaan mä voisin lopettaa tämän videon, koska... Okei, mut hei. Hyvää päivän jatkoa teille. Hyvää päivän jatkoa. Toodles. Toodle. Pitäkää hauskaa, kun te luette tätä. Luette. Ja hyvää allergiapäivää. Pitäkää hauskaa, kun te luette tätä. Voi. Sitten Kato.